startti räjähtää siitä liikkeelle ja Rauti ottaa parhaan lähdön paikkoon Heikki Lehtonen Lehtonen Rauti ottaa paikkansa. Ja Väyrysen aika ensimmäiseltä kierrokselta oikeuttaa sijaan 27 ja aika menevät 1.50-27. Ja sitten pyörähdellään, siellä on 169 Aila Henel. Ottaa pientä pyörähdystä 1.55-19 ensimmäisen kierroksen aika. Ja kärkipari Malja otetaanpa taas kierroksen helpotusta. 72-70 kumppailee hyviä aikoja.